Hei, Vilma Linnarinne, meijeristi. Valmistuin 2017 ja heti valmistumisen jälkeen pääsin takaisin sinne maitokolmiolle nollasopparilla. Siellä olin suurin piirtein 3 kuukautta töissä ja siinä samalla kävin Ruotsissa meijerissä työhaastattelussa. Se oli semmoinen viikon kestävä työhaastattelu, varmaan yksi pisimpiä työhaastatteluja, missä on todennäköisesti ollut. Ja siitä palkka maksettiin mun miehelle, joka siis oli siellä sillä hetkellä töissä. Ja sen perässähän mä sitten sinne itsekin muutin ja siellä olin sitten about 9 kuukautta Crodo Meijerillä olin sitten töissä. Ja siellä pääsin tekemään ihan niin kuin kaikkia työtehtäviä suurin piirtein. Olin maidon pakkaamossa, olin kermoviilipakkaamossa, yhteiskäsittelyssä, laboratoriossa ja sitten tuolla kylmävarastolla töissä. Ruotsista sitten tuli vähän sille yllättäen muutto takaisin Suomeen ja mies jäi vielä hetkeksi aikaa sinne ja sitten me yhdessä mietittiin, että mitä nyt oikein tehdään ja sitten katsottiin, että Maitomaalle olisi paikkoja auki ja sitten päätettiin, että haetaan yhdessä sinne. Ja sitten sillä väliin, tai mä olin niin sen loppuvuoden, pääsin maitokolmiolle hetkeksi aikaa töihin ja samaan aikaan haettiin sitten tänne ja saatiin työpaikka ja sitten 2019 aloitettiin täällä. Minä pääsin tonne maidon pakkaamoon ja sitten mies pääsi sinne UHT-valmistuspuolelle. Ja sitten aika pian mäkin olisin ollut 3 kuukautta, niin pääsin tonne jogurtin valmistuspuolelle ja labraan. Ja siellä sitten niitä hommia tein seuraavat 4 vuotta, kunnes viime vuonna aloitin tässä vuoromestarina, eli käytännössä tuotannon esimiehen. Meijerikouluaika oli todella niin kun yksi elämäni parhaimmista ajoista. Siellä oli ihan mahtava meidän ryhmähenki meidän ryhmässä ja sitten siellä kävi vähän silleen hassusti, että ei missään nimessä miestä pitänyt sieltä ottaa ja sekin on nyt jo 10 vuotta ollut siellä meijerikoulussa tavattiin, niin kaikenlaisia hyviä muistoja on sieltä. Ja koulussa kyllä varmasti paras oppiaine oli mikrobiologia, se kiinnosti ihan hirveästi, se vähän yllätti jopa, kun en aikaisemmin koulussa ollut oikein tykännyt, mutta siellä se oli semmoista, että kun oikeasti pääsi tekemään ja sitten kun ymmärsi niitä taustoja siellä, niin se oli ihan lempiaine. Ensimmäisen sen pakkausharjoittelun suoritin maitokolmiolla Toholammilla, pääsin siellä pakkaamaan kermaviiliä ja viiliä ja sitten satunnaisia aputöitä pääsin tekemään siellä labrankin puolella. Toisen pitkän harjoittelun suoritin Lapinlahden Valiolla. Siellä olin jauhepuolella. Hetken aikaa olin siellä pienpakkaamossa ja sitten pääsin ihan valmistuksen hommiin siellä. Tällä hetkellä lempimeijerituotteet on voi ja kerma, joita tulee käytettyä eniten. Ja inhokit on kaikki, mihin sotketaan maitoa ja mansikkaa sekaisin. Ei uppoa. Meijerialalle kannattaa hakea sen takia, koska täällä on joka paikassa aivan mahtavia työkavereita ollut ja työ on todella monipuolista ja mielenkiintoista ja pääsee oikeasti tekemään silleen niin kuin konkreettista työtä, jos semmoisesta tykkää.